on tämän hankkinut tuota varmaan 40 vuotta sitten. Ja tuota, se on ollut minulla. Ja nyt se on sitten meidän kaapissa. Ja meidän lapset, kun oli pieniä, niin tuota, ne aina sitten, kun oli kylmä tai olivat kippenä, niin ne aina halui kietoutua tähän villatakkiin. Ja se sanoi, että tämä on ihanan lämmin ja jotenkin semmoinen turvallinen. Ja tuota, ne on sitten saaneet sen venytellä, hihat on venynneet. Sitä on pesty paljon, se on nukkanen. Mutta tuota, vieläkin meidän lapset muistaa, kun aikuisia ja maailmalla, niin aina sanoo, että se on ihana se villatakki. Ja vielä viime syksynä, kun tytöt tuli sienimetässä ja oli kylmä, kun tulivat sieltä, ja ne ottivat tämän kaverosta toinen tyttö tämän villatakin ja kietoutui, sanoi, että tämä on aivan ihanan lämmin ja semmoinen turvallinen. Ja sitten ehkäpä minä sitten vanhojen koossa kun on, niin ehkä minä tämän vielä hartiolleni pistän ja sitten on minun läheiset lapset siinä lähellä ja muistossa. Et semmoinen on tämä tarina ja minun miehen on sanonut, että mitä saa tuosta pidet tuosta vanhasta villatakista siellä kuopin täyttönä. Mutta siinä on niin paljon tunnearvoja, se on vieläkin edelleen käytössä. Et semmoinen tarina on tällä villatakilla. Kiitos tosiaan. No, onko sille tehty mitään tässä? Onko sitä tarvinnut korjata tai no muuta? Ei. Sen ainoa, että pestään. Niin. Et se kun on ollut niin kun käytössä silleen, että sitä ei ole tarvinnut säikähtää, niin jos siihen on jotain kuopunut tai jotakin. Niin ei sille ole muuta tehty kuin pesty ainoa. Laitettu sinne kuopiin takaisin. Sieltä se on löytynyt vaan. Mutta jonkun verran nukkoa siinä on. Ja mutta kumminkin vielä käyttökelpoinen. Joo, ja käytössä parantunut itse asiassa. No varmaan niin, se on vielä pehmennäkin vielä käytössä. Niin, totta.